Vitsi, ei puhelinkaan toimissa. Vitsi, liimannut puhelimen luurin. Puhelimen. Mitähän mä nyt? Ai. Tähän mä nyt teen ton terrorimummun. Tää varmaan lähtee autolla ajelee tuonne noin ja yrittää saa jostakin kylältä apua. Ai. Äkkiä nyt ennen kuin se keksii taas jotain. Poistaa. Mitä nyt tapahtuu? Mitä herran täällä nyt tapahtuu? Voi ei, nyt on rengas mennyt puhki. Voi ei, piru vielä täälläkin on mennyt yhä rengas puhki. Miten se nyt voi olla mahdollista? Onkohan se terrorimummo niinku taas asialla? Voi ei, mitä mä nyt teen? Ihan uudet renkaat, ihan niinku. Voi ei. Voi ei. Piru. Voi ei. Ei auta muu kun lähtee. Se miettii jotain muuta. Ai mun jala. Ai mun jala. Ai. Mitä sä mun auton rengasta potkit? Taas se pääsi. Heitä on 2 ihmisen työpaikkoja. Ensinnäkin se etsii käräjäoikeudessa myös käräjäoikeudessa matemaattisessa kolmannen päiväksi kevättalven 2004. Hovioikeuden mukaan eläintenpitokielto oli kuitenkin määrätty estämään vastaavalla tapauksessa. Hei rakas äiti, jos tyttäret tulee! Tultiin Pietarin paletista. Jaha. Joo, ja Marian oli käynyt Wienin oopperassa. No niin. No niin, laulapa pieni pelkkä ooppera. Karkeampia kamaa. Minä kävin tuolla Pietarin paletissa ja tiedätkö, siellä pidetään ensiksi kautetaan niin tangosta kiinni näin ja sitten ne laittaa jalat niinkö näin ja sitten ne tekee niinkö näin ja sitten ne tekee näin ja sitten ne tekee tuolla ja sitten ne toisellakin jalalla ja tällä lailla näin. Sitten kyllä mä olisin halunnut sinne Wienin palettiinkin lähteä laulamaan vähän, kun mulla on semmoinen hieno ääni. Eikö mene hienosti käsi? Mutta nyt katkis. Mutta kuulepas, kun meillä teki vähän tylsää. Onkohan täällä mitään jännää? Naapurilla on kuule kanala. Voisikohan sillä kananmunia? Jätettäis vähän sen munan. Joo. Joo. Ja sitten, kato vielä. Toisella naapurilla on pyrkitkin. Kato. Mulla tulee maalia. No niin. Tulisiko siinä joku taas kärrikohde? No niin. Nyt. Lähdetään. Heippa! Saatiinpahan naapurista vähän munia. Saiks sä sitten munia? Mulla ei jäänyt kuule yhtään munaa tänne. Mulla meni vaan kaikki aika siihen, kun mä päästin niitä lehemiä irti. Mutta munat on täällä. Yes. Sä rikoit kaikki muut ja kaikki munat ja 2 vaan jäi. Kato hei. Kato. Nyt kuule. Nyt nämä Tää sai on taas kyytiä. jännää. Tää on tätä meidän touhua. Tämä on jännää.
Ainakin tulee valkoisista keltaisia. Ja tänne tulee leivänpäkyä. Lähdetään sen keltaista sinullekin. Kato, heti myös ihan niinku sateenkaaren väreissä. Katso ainakin vähän sen vihreetä. Mä otan sinne vähän keltaista. Aika tulee siihen. Mitähän tuolla oikein? Kuuluu jotakin meteliä. Piru, siellä on joku ihme hienoja akkoja sotkemassa mun pyykkiä. Kato! Heti laitetaan pyykit! Hälytys. Eihän täällä ketään tullut. Mennäänkö uudestaan maalaamaan? Voi että kutittaa tuota päätä. Missä ne on ne? Vitsi mun pyykin sotkijat. Ketäs te oikein ootte? Vitsit! Mitä ketä te oikein ootte, kun tulitte tänne toisten pyykkejä kivaamaan? Vitsi. Äkkiä karkuu! Vitsi, ketä noi on? Ketä nuo nyt sitten on? No niin, annetaanpas koiralle vähän sen uninääkelättyjä. Annapas uninääkelättyjä. Katopas kerrankin saa olla porukalla tekemässä iliköitä. Yli... Oi! No niin! Kato! Syö nyt vaan ja nukut kohta. No niin! Syö nyt ja sitten nukut. Ja oot hiljaa hetken aikaa. No niin! Syö nyt ja oot hiljaa sitten.